fi! Näin se ympäröitiin kaikkineen päivineen Ruotsin armeija. Ja alle 2,5 tunnin kesti se taistelu ennen kuin se oli lopussa. Ja se tuloshan oli karmea. Tämän hävityn taistelun jälkeen ja välittömästi sen jälkeen niin alkoi hirvittävä terrori. Pohjanmaa oli sotatilassa. Se ei oikeastaan ollut edes varsinaisesti miehitetty. Se oli täydessä sotatilassa, mutta siellä ei ollut kuin yksi armeija. Talot poltettiin, kiinni saadut isännät saatettiin surmata, jopa polttaa taloissansa.